Kebab. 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 Kebab! Siinä on meidän soolokitaristi. Reina. Omia osuuksiaan. Uskomattomia sooloja, mitä tulee meidän levylle. Soolokitaristi ja rumpali. Niin. Ja kosketisoitte. Joo, se hoitaa kaiken. Hoidaks mun laulukin? Tätä ei sitten ihan joka studiolla ole, vaan ainoastaan Superpro-studioilla on myöskin Facebook-liitin. Eikö selittää, miten biisiä soitetaan? Tämä, mitä Jouni opetti minun. Se on vaan silleen, että tekätä, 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 eikun takaa. Eikun. No tuo hetki alkaa mennä, tekätä, eikun. Eikä röyti. Tuo varmaan saatte se klikki siihen. Sehän muuten ei ole ihan yhtä pitkä kuin siihen. Ei ketään. Ei näy kukkasta vielä. Ehkä se tulee sieltä.
alkaaks väsyttää. Vittu ihan pitu. Kello paljon kello. Haluatko sä tämän? Let's see. Meikkaa liivaa. Mitä siellä? Eskolan pete. Onko se Eskolan pete? Taitaa olla Eskolan pete siellä. Päivä! Ei. Väsynyt mies. Äijä soittaa sinalla ääniä. Flipper 101. Se on niin surkea. Vittu! Mitä oikein? Mitä oikein? Mitä oikein? Ei koukku. Nyt on päässyt irti. Kuulitteko? Tässä on valistusta teille sitten kaikille ongelmalapsille ja nuorille. Hän on päässyt irti. Tätä nuori. Vielä se hymyilee. Joo. Tuolla äskeisellä saunalla me soitetaan Four Wine. Uudestaan. Siinä on niinku pointti, on se kalorian laskeminen, vaan se makronavitoainesuhde. Siinä meni pähkinä päähän. Kebab. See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 
the photo of my ex-girlfriend and me. I'm ready to face my destiny. Tää on laulajan iveet. Verokkaa ja kalanmaksaöljyä. Saatan ehkä poiketa normaalista heavy muusikosta hiukan. Koska meillä on oikeesti ihan terveitä emäitä. Täällä on paussipatukoita ja kaikkea muuta. Ei niinku kossupulloja. Niin, just niin. Sanoin, että missä on Karjala ja HK on sininen. Niin. Niin, kiitos. Se on hyvä.